Hyvät Interest TVn katsojat, meillä on täällä haastattelussa Digital Workforcen toimitusjohtaja Jussi Vasama. Tervetuloa haastatteluun, Jussi. Kiitos paljon kutsusta, Joni. Mukava olla taas keskustelussa teidän kanssa. Joo, sehän oli positiivinen yllätys vuoteen. Halusitko itse aloittaa taas perinteisesti kertomalla, mitkä oli omasta mielestä nyt tällä kertaa nyt kvartaalin aikaisemmin häffejä, niin mitkä olivat tämän kvartaalin pääkohdat? No kiitos oikein mielellään. Olen samaa mieltä, että itsekin olen erittäin tyytyväinen tähän, miten yhtiö eteni trendinomaisesti siitä loppuvuodesta. Tosin nyt kun me ollaan siirrytty kvartaaliraportointiin, on hienoa päästä kertomaan siinä, että ne toimenpiteet, mitä vuoden lopussa tehtiin, niin on tuottanut tulosta siellä kannattavuuspuolella, että myöskin sit se työ, mitä jo viime vuoden loppupuolella voittoja saavutettiin terveydenhuollon alueella Pohjois-Amerikassa ja nyt edelleen jatkettiin sitä keväällä, niin johti siihen, että liikevaihto kasvoi ja kannattavasti, että käytännössä lähes kaikilla mittareilla, taloudellisilla avainmittareilla, niin peitottiin viime vuosia. Erityisesti on iloinen siitä, miten paljon se trendi on nyt kääntynyt sieltä niin kuin loppuvuodesta positiivisempaan. Että oikein hyvä kvartaali. Joo, erityisesti loppuvuodesta oli kova käännös. Jos vähän voit kommentoida tuossa toimitusjohtajan katsauksessa, mainitsit jo pari aluetta, jotka veti trendimuutosta kasvua, USA ja teidän terveydenhuollon asiakkaat. Miten nämä muut markkinat sitten? Joo, ja jos näistä vielä muutama sanoa, että tosiaankin USA:ssa onnistumisia tuli loppuvuonna ja jatkettiin alkuvuonna vielä hyvä yhteistyötä asiakkaiden kanssa ja hyvä trendi siellä, tärkeimpiä kasvumarkkinoita, ehkä tärkein kasvumarkkina meille ja sitten terveydenhuollon alue kokonaisuutena sitten sekä Suomi, Pohjoismaat, UK, Irlanti ja USA, niin kokonaisuutena terveydenhuollossa onnistuttu erittäin hyvin. Skandinaaviassahan me tehtiin vuodenvaiheessa vaikeita päätöksiä, suljettiin konttorit Tanskassa ja Norjassa, ja nyt voi todeta, että se oli onnistunut päätös, että me ollaan hyvin edetty meidän Skandinaavian markkinoilla, sitten Ruotsi vetoisesti etupäässä, ja tietysti meidän globaalien toimintojen tukemana myöskin niiden asiakkaiden kanssa, jotka on Ruotsin ulkopuolella Skandinaaviassa, ja mun mielestä se etenee hyvään suuntaan nyt tämmöisenä uudessa rakenteessa. Ja sitten jos ajatellaan UK-Irlanti, meillä oli siellä ehkä vaikea loppuvuosi, ja mitä aikaisemminkin Joninkin kanssa keskusteltiin, niin haettiin käännettä siihen, ja nyt oikein hyvin voi sanoa näin, se mikä on onnistunut, niin ollaan pystytty erityisesti tässä niin kuin, pankkivakuutusalan asiakaspipelinea parantamaan, ja mielestäni meidän päätökset meidän ja johdonmuutoksen suhteen on niin kuin ollut oikein hyviä siinä, että me edetään nyt selvästi suoraviivaisemmin kohti tuloksia silläkin markkinalla. Teillä oli viime vuoden loppupuolella muutamia tämmöisiä haasteellisia projekteja, jotka paino tätä kehitystä. Miten, onko nämä nyt loppuneet tai viety päätökseen? No joo, ehkä hyvä kun kysyt. Siis tähän ehkä ottaisin semmoisen vielä niin kuin takauman, että viime vuonna tehtiin ja sitä ennenkin tehtiin myöskin Business Finlandin tukemana paljon tuotekehitystä, tarjomakehitystä ja siihen liittyviä myöskin niin kuin aktivointeja tässä vertailujaksollakin oli vielä puolen miljoonaa arvosta ja viime vuoden aikana myöskin sitten useampia tämmöisiä niin kuin laajoja kokonaisvaltaisia automaatioprojekteja muun muassa terveydenhuollon asiakkaille oli käynnissä, jossa sitten ehkä huomattiin, että yhtiön kypsyys toimittaa niin kuin laajoja kokonaisuuksia sille, että myöskin asiakasta johdetaan systemaattisesti viemään asioita eteenpäin ja toisaalta omia joukkoja johdetaan siten, että saadaan ratkaisut nopeasti tuotantoon asiakkaalle, niin siinä tuli vähän takapakkia siinä loppuvuonna. Nyt on hyvä sanoa, että nyt ne on käytännössä ne asiakkaat saatu tuotantoon ja niiden kanssa päästään sitten niin kuin miettimään, että miten jatketaan ja miten autetaan tuloksista. Kun 4-videolla me puhuttiin vähän, tai sanoitte silloin, että myyntiputki vaikutti hyvältä ja nythän noita tiedotteita on tullut sähköpostiin useita lähikuukausia aikana. Voisitko lyhyesti käydä läpi, mitkä on omasta mielestään merkittävimmät sopimukset ja mitkä vaikutukset niillä on teille? Joo. No ehkä tästä niin kuin Pohjoismaista niin kuin hyvä sanoa, että me ei olla ainoastaan onnistuttu täällä siinä terveydenhuollon alueella, vaikka siinä on useampikin hyvinvointialueen voitto päästy tiedottamaan, mikä on todella tärkeää meille ja erittäin hyviä onnistumisia. Me ollaan myöskin onnistuttu yhdestä konepajayhtiöstä tiedotettiin heti alkuvuonna uudesta voitosta ja siellä
tehdään aika niin kuin merkittävääkin transformaatiota yhtiönä siihen meidän jatkuvaan palveluun. Ja mun mielestä niin kuin oikein hieno osoitus siitä, että myöskin tämän puolen asiakkaille meillä on relevanttia tarjottavaa ja automaatio tällaisenakin aikana niin kuin täällä Pohjoismaissa niin vetää kyllä niin kuin asiakkaissa eteenpäin. Sitten tietysti tämän katsauskauden jälkeisenä tapahtumana hyvä mainita Pohjois-Amerikan iso palvelulaajennus 2,7 miljoonaa euron kauppa, joka toki niin kuin meidän firmalle erittäin merkittävä ja hieno päästä kertomaan siitä ja jatkamaan yhteistyötä heidän kanssaan. Nyt kun näitä sopimuksia on useita voitettu, niin miltä tämä nyt jäljellä oleva myyntiputki näyttää loppuvuodelle? Joo, mä oon kyllä aika positiivinen ja siinä sanoikin siinä toimitusjohtajan kommenteissa, että niin sillä lailla luottavaisin mielin siinä, että kasvua voidaan jatkaa jopa kiihdyttää tänä vuonna viime vuoteen nähden. Ja toki se niin kuin nämä alkuvuoden onnistumiset siihen niin kuin ruokkii ja nykyinen toimitustilauskanta. Mutta myöskin se, että vaikka, ja mikä on hieno juttu, että ollaan voitettu uusia kauppoja, niin siitä huolimatta niin me ei olla syöty sitä meidän kokonaispipelinea. Eli sinne on myöskin tullut uutta tavaraa, että uskoisin tämän, että meidän outsmart-viesti ja se, niin kuin se sen automaation hedelmät, mitä niin kuin asiakkaat eri alueilla hakee, niin kyllä ne kiinnostaa niin kuin asiakkaita aivan selvästi, että kilpailukykyinen tarjoma meillä tällä hetkellä on, ja siitä niin kuin odotuksena myöskin se, että se pipeline on hyvin kasvanut. Tuohon ehkä välikommenttina, vaikuttaa, sähköpostiin tuli paljon näitä optio-ohjelmia, niin vaikuttaa, että siellä on hyvin insentivoitu laajalti johtoryhmää muutenkin nyt lähivuosilla, vaikuttaa ainakin ulospäin näin. No toki niin kuin pyritään varmasti niin kuin hallituksen ja omistajien intressi yhteen ja johdon kanssa, että yhtiön kannattavan kasvun strategia toteutetaan ja yhtiön johto on sitoutunut sitten viemään yhtiö eteenpäin ja avainhenkilöt muutenkin. Miten sitten muuten tuo investointitarve? Me ollaan puhuttu monta kertaa näistä investoinneista ja tehän listautumisen yhteydessä keräsitte huomattavan määrän kassaa, joka vielä siellä on, mutta nyt luonnollisesti markkinahaasteiden myötä niin olette hieman fokusta vaihtanut kasvusta kannattavuuteen, mutta varmasti jotain investointitarpeita on jatkuvasti, mutta kuinka paljon ja millä aikavälillä, niin voisiko lyhyet kommentit, mitkä omat ajatukset tämän osalta? Joo, no sanotaan, että panostuksia ja uusia rekrytointeja on tämän vuoden puolella tehty kasvumarkkinoille sekä UK Irlanti-markkinaan että sitten Pohjois-Amerikan markkinaan avainrekrytointeja, jotka näen, että vauhdittaa meitä edelleen siellä samalla myöskin markkinoinnin panostuksia ja ponnistuksia. Tässä vielä tälläkin niin kuin kuluvalla kvartaalilla tullaan tekemään merkittävästi sinne. Sen lisäksi me toki tutkitaan markkinaa muutenkin. Ehkä Suomesta hyvä sanoa tässä kohtaa, että meillä on hyvinvointialueiden osalta aika merkittävä tämmöinen ponnistus käynnissä yhteistyössä. Heidän kanssa tutkitaan sitä, että miten sote-sektoria voisi tehostaa ja kehittää, ja varmasti siitä päästään kertomaan sitten niin kuin loppuvuonna tarkempia tuloksia, että minkälaista niin kuin automaatiopotentiaalia, minkälaisia hyötyjä automaatiolla voi ehkä saada. Kaikki muistetaan varmaan, minkälaiset niin kuin valtiovarainministeriön paineet sinne, taitaa olla 1,3 miljardia säästöjä, niin me vakaasti uskotaan, että osa siihen voidaan tuoda myöskin automaatiokeinoin tehostaa toimintaa siellä, ja sitä me myöskin tuossa tutkitaan, ja sitten samalla tietenkin niin kuin varmasti siihen kytketään sitten niitä investointituotekehityspanoksia sitten tarpeen mukaan, kun aika on sopiva. Paljon ollaan sivuttu tätä viimeistä kysymystä, mutta ehkä tiivistettynä, jos voit antaa, niin miltä tämä loppuvuosi näyttää ja ehkä näitä, missä teidän pitää onnistua? No, positiivisin mielin katson tätä vuotta ja luottavaisin mielin myöskin siitä, että ollaan kannattavan kasvu-uralla ja kiihdytetään tästä Q1:stä eteenpäin. Onnistua pitää toki jatkaa onnistumisia niin kuin myynnin saralla se vie eteenpäin ja siinä mielessä myöskin voi sanoa, että se niin kuin nopeuttaa meidän etenemistä yhtiönä ollaan sen koko luokan yhtiö kuitenkin, että niin kuin myynti on hyvin tärkeää siihen niin kuin käänteen vielä nopeuttamiseen ja kasvun vielä kasvattamiseen samaan aikaan tietenkin sit se, että me pystytään toimittamaan ne ratkaisut asiakkaille jatkossakin odotusten mukaisesti ja pitämään jatkuvaan palveluasiakkaat tyytyväisinä.
tyytyväisiä. Varmaan siinä ne pääkohdat sitten on tästä eteenpäin. Kiitos paljon Jussi kommenteista ja jäädään seuraamaan. Kiitokset, Joni. Tehdään näin.